Richard. Richard, Richard, Richard. Tiedätkö sinä, rakas toveri, mitä? En enempää näytäkään. Richard. Tuletko käymään tänään kylässä? Tuleeko Riku käymään kylässä? Sitä ei tiedä, vaikka Riku tuleekin. Katsotaanpas, mitä muuta täältä löytyy. Ai niin, hei! Tänä iltana, tiistai-iltana, jatketaan siitä, mihinkä eilen jäimme. Mitähän mulle sinne jäi? Fyrkkaa, joku 80-90 tai sellaista. Kokeillaan tänäkin iltana, tulisiko sieltä jotain. Elikkä 9:30–10:00 maissa, olkaapa linjoilla. Livet pärähtävät tulille. Joo, siinä on purjukkaa, purjukkaa, purjukkaa. Purjukkaa, purjukkaa, purjukkaa. Lisää. Ja vielä kerta kivellon päälle purjukkaa. Vanilja kastiketta. Yksi kupla. One gubla. Sitten limukkaa, jahvoo. Toinen pullo, jahvoo. Sitten leipää, Fazerin 5 viljaa, paahto. Tuommoista. Herkkujakin täytyy olla. On. Kingis vaniljasuklaamuru. Ei mitään tolkkua. Kuinka tämä on hyvä? Ai. Siinä on onkimiehen kalapihvejä. Sitten Arla loputon kermajuusto, 17% mieto ja maukas, ei lisäaineita, uutuusviivaleet. Semmonen. Sitten oli käynyt kaupassa pienoinen kämmi. Olivat vahingossa laittaneet tällaisia tota. Odottakaapas, kun minä tästä vähän asettelen uuteen uskoon. Noin. Tämmösiä. Olivat vahingossa laittaneet sit pakastimeen jonnekin. Niin -50%. Nää on aivan jäässä. Maukkaat sweet chili kalkkuna. -50%. Missäs näissä on tuolla? 9.9. Niin mä laitan pakkasen, niin mä saman tien. Niin sieltähän näitä sitten voipi syöpötellä tarvittaessa. 5 pahasta otin näin. Ois sitä enemmänkin mitä varmaan. No totta kai, niin paljon kuin kukkara antaa periksi. Siinä oli semmonen iso kylmä allas, niin ihan täällä. Mutta eiköhän toi 5 nyt riitä. Sweet chili kalkkuna. Kyllä. Joo, semmoset. Semmoiset. Sekin. Ai niin, tässä on vielä. Sitten oli tämmösiä. Nämähän mä nyt syön ihan tässä tänään ja huomenna. -30%. Extra palvikalkkuna. Kalkkunan ja broilerin fileistä. Niin tässä on pari sitten tällaista. Kyllä mä ostelen näitä näitä juttuja, koska
minkäs takia niitä pitäisi jättää sinne? Siis eikö nämä mene sitten niin kuin ihan roskikseen, vai miten ne, minnekä ne työntää nämä, jos näitä ei ihmiset osta? Niin. Siinä on tänäänkin leivän päälle. Oi, on hyvää. On. Kyllähän näitä nyt huomennakin pystyy, ja varmaan vielä yli huomennakin, tuskin miksikään menee. Kun ei vaan se kylmä ketju katkia. Jotenka, nytten päätämme tämän videon tähän näin. Riku, tuletko kylään? Tämmöinen vielä unohtui näyttää teille. Kevyt olo. Sitruuna, mehu, kivennäisvettä. Onko se niinkun 12 päkki? Niin se taitaa olla. Varttipäkki. Miksi me sitä kutsutaan? Tykkään. Muistakaa tänä iltana. Muistakaa 9:30. Livet, olkaa linjoilla. Be there. Aha. Kuka siellä ovella on? Hetki pienoinen. Täytyy katsoa ovi silmästä. Uskallanko minä aukaista? Mitä helvetta? Moro! Ette ikinä arvaa, kuka tuli. Kyllä mä voin maista, kyllä. Ilman muuta, Rikardi. Nyt onneksi pääsit tänne paikalle. Joo, Riku tuli todellakin kylään. Siitä niin. On muuten aika kölläköitä noita kuolikärryleitä. Kaalikäärylät ei sinällään mun ihan mitään suurinta herkkua ole, mutta on muuten lihaisia nämä kaalikäärylät. On kamaa tuolla, tavaraa tuolla sisällä, katsokaa. Riku! Todella hyviä. Todella hyvä, että olet patistanut meikäläistä ostamaan ja maistamaan. Kiitoksia, Riku. Kiitti. Se on tuolla tietokoneella jotain, mitä eli onkas söhertämässä. On. Otetaanpa siellä vielä karkulainen kiinni. Arvaas mitä, Riku? 5/5. Toimii. Otatko säkin näitä vähän?
Selvä. Minäpä vieri kullekin. Hänen herkkuja on kulma todellakin. Mut joo, hei, me jatketaan täällä Rickardin kanssa syömistä ja vietetään hyvää aikaa. Tänä iltana 9:30-10:00 välillä tirskautetaan liveet tulille. Tällä erää päätetään tämä raportti tähän näin. Palataan illalla astialle uudelleen.